No niin, otetaanpas ekaa pätkät. Tällä ja nyt ei ole kuvaa vaikkaan vielä. Ja tuota, ääni taas olla nyt, että se on pelkästään stereolla, elikkä... No en muista millä se nyt on, en jaksa ruveta kaahtamaan. Mutta siinä on se ääni on semmonen, että se voi joko olla pelkästään stereolla, tai sitten semmoisen tuuliasetuksen, jos tuulo, niin tuota, laittaa, tai sitten on vielä, että pystyt laittamaan sen manuaalille, että se vaihtaa, niin kuin jos tuulo, niin automaattisesti niitä ääniasetuksia, jos tullaan vaikka tuulo kovasti ja näin. Mutta tämä on nyt 2.7K, 50 fps. Ja tuota, kuvataan tässä vähän ja katsotaan, että miltä se näyttää tästä. 4K:lla nyt tuskin tullut hirveästi kuvattua, että se on luultavasti tämä 2.7K tai 1080, millä sitä tullut sitten vejeltyä. Ja laitetaan raakana tämä pätkä ja raakana tuikattaa vaan linjalle ja katsotaan, että miltä se näyttää kuvaa ja näin pois. Käyn vaan tuolla vaikka veneettä vielä vähän. Veneettä vähän kuvaamassa. Ihan hyvältä on vaikuttanut. Ei siinä mitään. Katsotaan, että nuo kaikki... Odottaville, että nuo kaikki... luukut on kiinni, niin... Voi sitä käyttää tuossa veen alla. Nytkö tämähän voi jää nyt tästä tuikata? Noin. Käytettiin veen alla sitä ja sen pystyy. Se on täysin vesitiivis 10 metriä asti. Mutta tässä on pikaista testiä nyt alkuun ja jatketaan myöhemmin lisää.